Se on Pate tässä, terve. Tänään olisi tarkoitus tehdä avokomposti. Tossa mun takana. En tiedä näkyykö, mutta siinä on painekyllästettyä puuta. Ja tässä on luottopukki, jonka tein tossa pari videoa sitten. Ja tarkoitus olisi silleen, että siinä etuosassa laudat on silleen irrotettavissa, jotta sinne on helppo lisätä tavaraa. Ja sitten sieltä on helppo ottaa sitten, kun komposti on valmis. Käytössä mulla on ihan perus vihreät terassiruuvit. Ja tosiaan tosta painekyllästetyspuusta sen verran, että ei ilmeisesti tarvitsisi olla avokompostissa painekyllästettyä. Ja se voi jopa olla huono juttu, eli voi tehdä ihan jostain normipuusta. Mutta mä nyt teen sen tosta painekyllästetystä, kun sitä tuli ostettua. Pitäisi sen kuitenkin sen kanssa pikkusen pidempään ehkä kestää. Mutta saa nyt nähdä. Ruvetaan tekemään. No niin, olen nyt kuljettanut tämän kompostin tänne tunkion päälle, eli edellinen omistaja on tässä pitänyt tällaista tunkion tapasta. Joten nyt olisi tarkoitus sitten ottaa nämä täältä pohjalta pois, laittaa tosta vähän heinää ja muuta oksaa tänne pohjalle. Ja sitten heittää noi takas siihen päälle, niin ne pääsee tässä kompostoitumaan. Ja sitten tossa on jo vinopino tota heinää tullut tästä pihatöistä, vaikka on vasta huhtikuu, joten mä päätin silleen, että mä en jakaa tätä kompostia kahteen, koska tää varmaan täyttyy jo tosta kasasta, mikä tossa on. Ja sit pitää melkein tehdä tohon toinen viereen, ainakin yksi tämmönen. En tiedä, pitääkö tätä alkaa roudaa jonnekin kaatopaikalle, koska tätä tulee tästä aika paljon, tästä pihamaasta. Noin 4004 tontti, niin siitä tulee jonkin verran. Ja sitten tosiaan mä tein tähän tällaiset hienot liukumekanismit. Mä näytän kohta vähän tarkemmin, mutta silleen saa niin kuin laitettua näitä etupaneelilautoja tähän niin kuin liukuun väliin. Noin ikään. Ja sit siihen voi latoa päällekkäin noita. Ja sit siinä on se idea, että sitä mukaan kun täyttää tätä, niin sitä saa suljettua. Ja sit sitä mukaan kun sitä tyhjentää, niin siitä saa otettua puuta pois, niin se on vähän ergonomisempi tyhjentää ja täyttää.
niin siinä tuli suurin osa tyhjennettyä. Sitten vaan laitetaan näitä lautoja tähän, kun aletaan täyttämään tota. No niin, sitten voidaan heittää sinne. Muistaakseni se oli jopa parikymmentä senttiä jotain risui, oksi ja semmoista. Niin se olisi nyt sitten tehtävissä. Nyt se alkaa näyttää jo omaa silmään silleen kivalta. Siinä on ehkä nyt jopa semmonen 30-40 senttiä, mutta sehän painuu tonne sitten, kun siihen alkaa kasaamaan. Niin. Ja tämän tarkoitushan on, että saadaan sinne ilmavuutta sinne pohjaan, niin saa sitten se multahappea. No niin, nyt on laitettu tähän nämä etulaudat kiinni. Muutama vielä uupuu ja sitten mä varmaan vielä nostan tätä ainakin kahdella laudalla koko kehikkoa. Mut nyt mä lappaan tohon vähän tuosta tunkiolta olevaa ruohonjätettä ja sit tässä kevään aikaa täyttelen sitä siihen asti, että se on täynnä. Ja sitten mun tietolähteiden mukaan siinä menee semmonen aika lailla pari vuotta ennen kuin se on sitten multaa. Niin seurataan prosessia siinä aikana. Mut mä voisin tässä vaiheessa itse asiassa näyttää vielä tän mun hienon liukujutun, jonka mä itse tässä keksin rakentaa. Näin sen kyllä jostain blogista tai videosta, mutta en nyt muista, että missä se oli. Joku oli tehnyt saman tapasen, mutta mä nyt näytän vielä, että miten mä tein ja selitän, niin tekin voitte sitten ottaa mallia tästä, jos haluatte tämmösen systeemin. Eli tosiaan tän näköinen juttu. Eli jokaisessa kulmassa mulla on tollanen kakkoskakkonen kulmatolppa. Sitten mä laitoin tähän ihan peruslaudan tähän päätyyn. Silleen, että tää kakkoskakkonen on keskellä sitä suunnilleen. Silleen, että tää pääty tulee tasaiseksi. Silleen, että se näyttää niinku silmälle suht kivalta. Ja sit tämä, mikä tekee sit ton sopivan vaon. Niin tähän mä sahasin tällaisen peruslaudan kahtia, niin mä sain tälle puolelle yhden ja sitten mä sain tohon toiselle puolelle. Tähän tuli sitten se toinen. Eli alunperäinen ideahan oli tähän keskelle vielä laittaa tähän yksi tolppa. Tuohon, niin että siinä on kaksi tolppaa. Laittaa niiden tolppien väliin tommonen tällä ihan peruslautaa. Ja sitten mä olisin tehnyt tähän tolppaan tällaisen samanlaisen mekanismin molemmille puolille silleen, että olisi saanut molempia täytettyä sitä tahtia, mitä haluaa täyttää. Mutta tosiaan semmonen mekanismi. Ja siis tämähän voi tehdä ihan miten haluaa, mutta kunhan siinä on vähän tämmönen kisko, että se pysyy siinä. Ja sit tosiaan, jos ei halua kiskoa, niin sit vaan laittaa tuohon kulmatolppaan ne normaalisti kiinni. Mut sen pituinen tämä video. Mä varmaan tossa jossain vaiheessa, kun tässä näkyy jotain muutosta, pistän sitten tästäkin videon, että jos siitä ei vaikka jotain multaa saisi ja jos se ei toimi ja silleen. Mutta ei muuta kuin ensi videoon. Tykkää tästä videosta, jos tykkäsit tästä avokompostista. Tilaa kanava, jos haluat nähdä lisää tämmösiä projekteja ja muita, mitä mun kanavalla jo nyt löytyy. Ja kommentoi alas, että mitä sä tykkäsit tästä kiskomekanismista ja tästä avokompostista muutenkin. Nähdään ensi kerralla. Mukavaa kevättä ja nauttikaa pihatöistä. Se on ensi kertaa. Morjens!